No niin, kiitoksia laadukkaista kommenteista. Hyvin täällä pyyhkii ja joku oli laittanut kommentin, että takakuoressa reikiä, saadaan hyviä videoita. On tässä tämä kotelosuojakin, missä ei ole reikiä niin kuin tossa on kaksi reikää. Niin kuin tässä on kaksi reikää. Pääsee ääni läpi, niin kyllä tässä on tämä vesitiiviskin kotelo, on tälle GoProlle, kyllä löytyy kans. Kiitoksia niistä laadukkaista kommenteista, teitä kommentaattoreitakin tarvitaan näihin kuvia tunnelmiin täältä tähän, eli hyvin pyyhkii.